Olispa. Moro ja tervetuloa pitkästä aikaa taas uuden videon pariin. Nyt on muutama vuosi vierähtänyt jo viime videolta, niin mikä sen parempi tapa tehdä taas uusi video kun avata boksia. Ja tässä on Oskari mukana auttamassa avaamaan bokseja, koska näitä olisi liian vaikea avata yksin. Ja Jere on myös mukana. Noniin, mä en osannut päättää kumman boksin tilata, niin tilasin nyt molemmat ja katsotaan, että kumpi näistä nyt oli vartimpi. Sen mä ainakin tiedän, että täältä tulee se Canonburyn uusi Glacier-kiekko, jota mä oon ottanut ja on varmasti hyvä vakaa midari. Mutta tästä mulle ei mitään haju mitä kaikkea täällä. Pidemmittä puheitta, punainen boksi ekaksi. Ja Osku saa honorit. Otetaan tästä pois tää paperit. Tai turha, siinä on alennuskoodi. Ja sitten on tämmönen hieno Mystery Bistro. Katsotaan mitä siinä lukee. Okay. Eli tässä periaatteessa näkyy, että mitä kaikkia kiekkoja tuolta on mahdollista saada. Jokaisessa boksissa on yksi näistä 3 featured kiekoista. Ja sit siellä saattaa olla näitä DNA-kiekkoja ripoteltu mukaan. Joten anna mennä, nappaa sieltä eka kiekko ja katsotaan mitä kiekko. Tämmönen DNA FD. Nice. Hyvin hieno. Tää on just se liila-sininen. Onks tää se? Tää on just tää Silas Sulch FD, mistä jengi on hypettänyt tuolla YouTubessa ja muualla kun availlut. Eli nää on vissiin, saatan olla aivan väärässä, mutta nää on vissiin vähän niinku retoolattu sen Second Run FDn mukaan. Tää, että näiden on tarkoitus olla niinku kovempia ja vakaampia. Et FDX aika vakaa, joka on kyllä ihan hyvä asia. Tuntuu mukavat kädessä. Erittäin mukava. Nää nyt on ollut yön yli tuolla autossa, niin nää on vähän kylmiä nää kiekot. Taas seuraava DNA-kiekko täältä. Sehän löytyy nimellä MD1. Nice. Keltavalkoinen. Eli Colton Montgomery. Kyllä. Color Glow Metal Flake Horizon C-Line. Näyttää hienolta. Mutta ihan hieno. Sitten seuraava kiekko. Forge Function. Eli onks tää nyt, minkälainen kiekko tää on? Näyttää aika alivakaalta. Onks tää se millä noi on heittänyt rollereita, noi Cannonburit ja nää? Rollerikiekko. Todennäköisesti. No seuraava kiekko. Perus hyvä C-Line DD3, tämmönen vihreä. Ja no mitään DD3 nyt vois sanoa. Niin. Hyvä distance driveri. Kova kupu ainakin. Aika liidokas profiili. Mä veikkaan, että tää saattaa mennä aika pitkälle. 173, eli ei ihan täyspainoinen. Mut joo, tää on varmasti aika hyvä. Lentää. Niin heti seuraavaksi sitten perushyvä metodi. Metodilla ei voi koskaan mennä pieleen. Hard Exo. Joo. On yksi näistä sitten niin enemmän niin NS-halpismuoveista. Joo. Ihan kivan näköinen sininen metodi. Tää on ihan hyvä. Sitten seuraava meillä on tämmönen Misprint Joo. Essence. Tää on nyt semmonen niin alivakaa kiekko mitä täältä on. Jos ei harmaa. Ei varmaan ole ihan yhtä alivakaa kuin toi Function kuitenkaan. Et toi Essence on kuitenkin aika heitettävä. Et mäkin on Essence heittänyt kuitenkin jonkin verran. Niin näissä on ihan sika hyvä liito. Ja S-line on hyvä. Niin on, kiva väri. 171 grammaa, eli vähän kevyempi, mutta tää on varmaan metäs ihan hyvä. Semmonen pinkillä Essencellä ei voi koskaan mennä pieleen. Ei voi. Niin. Sitten taitaisi olla viimeinen kiekko, mitä tuolta boksista löytyy. Misprintti X.
onkohan tää X-Outti. Joo, varmaan tommonen Soft Exo taktikki. Nice. Oikeesti, Tää näyttää hyvältä. ja tää on oikeesti hyvä, koska mä nyt tossa syksyn aikana ite rakastuin tuohon taktikkiin. Niin mulla on yksi tämmönen Soft Exo pinkki taktik, nyt mitä mä tässä talvella heitän, mutta tää menee kyllä ihan varmasti bagiin sit kun lumet on sulanut, sit kun ei hukkaa enää valkoisia kiekkoja, niin tässä on kyllä magee toi X-Out-stämppi päällä. Ja 176 täyspaino. Noniin. Ja Sitten meillä on kauan odotettu salaluukun kiekko. Eli joku noista kolmesta. Ja sehän on Vanguard. Nice. Eli toi on käytännössä niinku Discmanian PD. Hienon näköinen. Oh. Metal Flake C-line. C-line. Varmasti. Tää on ihan kiva. Koska mä ainakin ite heitän PDtä, niin menee varmasti heittoon tääkin. Mukavan tuntunen profiili. Ja hieno kiekko. Niin, siinä on Sitten. punaisen boksin kummosempi? kiekot käyty. Ei oo mitään. Muuta ei löydy. Punainen boksi on nyt siinä. No niin. Sitten tämä kauan hypetetty musta boksi. Elikkä tässä on sama juttu, että täällä on mitä 6 random kiekkoa ja sitten 7 on sitten se Cannonburyn kiekko, mutta innolla näen, että miltä se nyt sitten livenä näyttää ja tuntuu. Elikkä aloitetaan tästä, taas otetaan pois nämä koodit sun muut näkyvistä. Sitten, eli samanlainen tämmönen Mystery Bistro kortti. Ja täällä näkyykin just, että tässä on vähän eri kiekkoja tässä mustas boksissa mahdollista saada. Ja toi on se, mikä sit tulee täältä vikana. Ja sitä kyllä odotan. Ekana on muuten mageen näköinen. Todella Valkoinen pinkillä tämmösellä Horizon muoville. Mikäs tää on? MD Femma. Mä en oo ite MD5 heittänyt oikeastaan koskaan, koska mä oon heittänyt A2 ja taktikkia ja muita. Tää on magee. Ja tuntuu aika mukavalta kädessä. Joo, todella kripikästä muovia, että jos yhtään tykkää heittää midareilla enempää forea, niin tää MD Femma, niin tää menee todellakin käyttöön. Ehdottomasti. Ja hieno. Wow. No sitten lisää samanlaista DNA-kiekkoa, vähän nopeampi DD3. Nice. Horizon, mikäs tää? Eiku Metal Flake, joo, Metal Flake Horizon C-Line DD3. Eli saattaa olla vähän vakaampi DD3. Mutta on mukavan tuntunen. Ei oo ihan yhtä isoa kupua kuin siinä punaisen boksin C-Lineissa, mutta mä veikkaan, että tää on jopa vähän vakaampi. Ja tässä on tämmönen hieno vaaleanpunainen, karkin värinen tää kiekko, niin on kahden ensimmäisen kiekon perusteella on todellakin. Näissä on hienot värit. No niin, sitten. Lisää Horizonia. Elikkä tää nyt näyttäisi olevan Horizon MD1. Elikkä ei oo toi DNA-versio, vaan ihan perus. Aika magee tommonen stamppi. Joku, mikä siinä on kuin astronautti stamppi. Ja siisti värimaailma tässäkin kyllä. Sinistä ja violettia. No, kyllä nyt tarjotaan todella hyvällä värikomplikaatiolla näitä kiekkoja. No sitten tulee ihan perus stokki FD. Ja itse asiassa ihan hauska nähdä, että miten tää sit eroaa lennoltaan siihen Silas Sulch Horizon FDC:en. Niin ihan kiva. Perus FD. Ei kummempi. Sitten täältä löytyy ensimmäinen perusmuovin kiekko ja metodi taas. Sama kuin äskenkin. Ei kummempia. Ihan ok lötä. Sitten ihan magee tämmönen double stamp
rististämppi Instincti. 171 grammaa, okei. Eli aika lailla varmaan pillisuora, liitävä fairway. Näitäkin on tullut joskus heitettyä, niin nää on ihan mukavia kyllä. Ja hyvältä tuntuu kädessä. Joo, Instinct on niin kiekkona hyvin neutraali. Oh. Ja viimeinen ennen tätä salaluukkua. Nyt on siisti tommonen X-Out printillä P2. Ja tää on aika kiva, koska mä ite puttaan P2. Niin nyt saa ehkä uuden puttiputterin sitten. Saa kierrätettyä vähän. Makeasti vetänyt ton stampin kyllä ton normistampin päälle. Viimeinen eli salaluukun kiekko. Vähemmän yllätyksellinen kiekko. Otetaan täällä vielä parit pinssit. Cool. Tommonen DNA-pinssi, minkä voi laittaa bagiin. Ja sitten tommonen musta Mystery Box pinssi. Nää menee kyllä bagiin kiinni varmasti. On hienoja. Ja sitten se herkkujen herkku. Eli Gannon-Buren Glacier Prototype. 180 grammaa, täyspainoinen. Tommosta, mitä tää nyt on? Horizon C-Line muovia. Ja on muuten flätti. Tuntuu aika mukavalta forelle. Pizza valmistuu uunissa. Mä oon ite heittänyt nyt pyroa MVP:ltä, niin mä veikkaan, että aika samanlainen lennoltaan ja tuntumaltaan ainakin. Tuntuu niin rystyllä kuin forella tosi mukavalta kädessä. Wow. Tää nyt on varmasti se kaikkien oottama kiekko, mitä tuolta mustasta Mystery Boxista saa, niin heti ekan tuntumalla niin Bagiin ehkä. Mutta on hyvän näköinen kiekko. Tämmönen tosi siisti niin taivas. Harmaa taivas sitten musta. Niin on. Ja aika läpinäkyvä myös. On. Okay. No hei. Semmonen boksi. Sit seuraavaksi tulee tähän semmonen hieno transition ja sit me ollaankin tuolla Fordilla kiekkojen kanssa.